No niin, tänään on 13.5.2024. Nyt tulee reaaliajasvideo. Joo, vihdoinkin 90 päivää. Seam retention 90 päivää, eli nofap tavallaan. Fasting 16.8.90 päivää. Binary Cherics no coffee 87 päivää. Ei roskaruokaa 90 päivää. Jääkylmiä suihkua 82 päivää. Ja read the Bible, eli lue raamattua 2 päivää. Mä ajattelin tätä tehdä ennen nukkumaan menoa. Joo. Tosiaan. Tää tuntuu niin vapauttavalta vihdoinkin. Vihdoinkin mä oon siinä, missä mä olin silloin 2015. Vihdoinkin. 8 vuotta siihen meni. Niin vapauttava tunne. Jotenkin se, että mä oon pitkään ollut jumissa siihen 2015 sen takia, koska se oli se, milloin mä pääsin tähän näin, mihin mä en nyt pitkään aikaa päässyt. Nyt kun mä vihdoinkin pääsin tähän näin, niin mä voin taas olla ylpeä itsestäni. Se on niin hieno tunne. Niin kauan kuin ollut pettynyt itteensä, ettei ole päässyt siihen omaan tavoitteeseen, nyt kun siihen on päässyt, niin tämä tuntuu niin hyvältä. Tämä päivä on ollut kyllä aika tosi herkkä. Ja muutenkin tässä on ollut aika rankkoja aikoja. Jotenkin tuo viime viikonloppu oli kyllä tosi rankka. Mutta se huomaa nyt kuinka, kun ei enää ole missään pornokoukussa, niin pystyy tuntemaan tunteet paljon paremmin. Ilot tuntuu suuremmilta, surut tuntuu suuremmilta, jokainen tunne tuntuu suuremmalta. Ei enää mitään, edes ylipäätään mitään eskapismeja, millä pakenisi jotain tunteita tai ihan mitä vaan. Se on tosi hienoa. Tosi hienoa. Mä voisin itse asiassa tähän alkuun nyt. Mä tein tänään myös julkaisun mun Instagramiin. Voisin lukea sen kuvatekstin. Tein lupauksen itselleni, että tämä vuosi on se vuosi, kun lopetan sen haitallisen tavan, minkä lopettamisen kanssa olen taistellut 8 vuotta. 8 vuotta olen yrittänyt saada sitä loppumaan, niin nyt olen vihdoin päässyt siihen, mihin pääsin 2015. Eli 90 päivää ilman mitään seksuaalista. Se ei ole nykypäivänä helppoa, kun tämä maailma on yliseksuaalisoitu. Eikä tämä lopu tähän, tämä on vasta merkkipaalu. Sille on syy, miksi maailma on yliseksuaalisoitu. Kun heität hukkaan sun luovinta energiaa, sulta katoaa motivaatio kehittää itseäsi ja tyydyt siihen, missä olet, kun saat halpaa dopamiinia pornosta. Todella moni on pornokoukussa, etenkin nykyään, kun on OnlyFans jne. Todella monen suhde kärsii siitä, että on pornokoukussa. Todella moni pettäminen johtuu pornosta, koska porno-ohjelma on sun alitajuntaan tarpeen muista kumppaneista, kun sä kenen kanssa olet. Todella moni parisuhde kärsii sen takia, kun porno on kuviossa, koska henkisesti siinä suhteessa on silloin myös muita osapuolia. Voit esim. Verrata omaa kumppaniasi niihin feikkeihin, mitä pornossa on, ja täten olla tyytymätön siihen, kenen kanssa olet. Porno myös estää sua tuntemasta sun tunteita täysin, koska se turruttaa sut. Moni pakenee pornoon jotain. Se on monelle eskapismin huonosta alusta. Oli mullekin aivan liian pitkään. Monet kerrat lupasin itselleni, että tää loppuu nyt. Nyt riittää, mutta ei. Monet kerrat joudun pettymään itseäni ja siihen, että olin liian heikko. Se vaati sen, että parisuhde meni, missä oli suurta rakkautta, että sain ton pois. Mutta olin hirviö tuossa pornokoukussa. Sanoin asioita, mitä ei koskaan pitäisi kenellekään sanoa. Meidän suurimmat riidat oli yleensä sen jälkeen, kun olin relapsannut, koska olin ollut vihainen itselleni, kuinka heikko oli. Ja en myöskään kyennyt nauttimaan elämästä samalla tavalla kuin nyt, vaikka nyt sattuukin. Olin zombie, jonka ainoa hetki, milloin tulisin suurta mielihyvää, oli kun pääsin eskapismini pariin. Todella surullista, eikä kyllä todella monella on toi ongelma. Siitä ei puhuta tarpeeksi, no mä olen siitä aiemmin puhunut ja en jatkossa puhua myös. Kaikkea hyvää ja pysykää vahvoina. Jumalan siunasta ja kaikki kunnia Jumalalle. Näin.
Joo. Mä voisin vähän nyt kumminkin mennä sinne 2015 taas. Ja se 2015, sen jälkeen kun mä pääsin siihen 90 päivää, niin aika lailla, no sen jälkeen, meni Tinderiin sitten ja sitten sieltä tuli Matsi, Vilma ja sitten, no te kaikki tiedätte miten se homma meni, mutta te ette tiedä sitä, että aika lailla vuonna 2016, aika lailla sen jälkeen kun mä sain sen, vähän ennen kuin mä sain sen kinkirjan, niin mulla tapahtui relapseja. Ja siitä lähtien mä oon yrittänyt päästä takas tähän näin, missä mä nyt oon. Eli ees 90 päivää, ei oo onnistunut aiemmin. Ei onnistunut aiemmin. Pisin mitä mä oon päässyt aika lailla taitaa olla temppareissa se 3 viikkoa. Tässä taisi ehkä olla joku kuukauden pätkä taisi olla myös vissiin 2 vuotta sitten, mutta tätä ongelmaa ei oikeastaan sanonut selätettyä ennen kuin teki asiat samalla tavalla kuin vuonna 2015, eli päivittäisiä videoita. 14.2.2024 mä tein videon, missä mä tulin tänne, missä mä nyt oon. Silloin oli eri motivaatio siihen, miksi tää homma pitää saada pois. Silloin oli vielä parisuhde. Ja se oikeastaan se päivä 13 video, mikä mä kuvasin silloin reaaliajassa, kun oli se live ja kaikki se juttu. Niin se pettymys ei niinkään oikeastaan siihen kaikkeen, mitä tapahtui, vaan siihen, että homma meni reisille ja että se mun motivaatio, miksi mä edes ylipäätään aloin tekemään tätä hommaa, niin tuntui menevän vessanpöntöstä alas. Mutta mä en antanut sen mennä silloin vessanpöntöstä alas. Sitten mä sain uuden motivaation siihen, että miksi mä haluan tämän saada pois. Ja ne tunteet, mitä siinä päivä 13 videolla, niin ne oli täysin aitoa. Ne oli ihan aitoa, rehellisiä, sensuroimattomia. Ja pettymys oikeastaan ei niinkään sitä toista osapuolta kohtaan, vaan itteeni kohtaan. Että miksi mä en oo 8 vuoteen saanut tätä ongelmaa selätettyä. Ja nyt mä oon vihdoinkin saanut sen selätettyä tähän pisteeseen. Mutta täytyy silti olla varovainen, ettei käy enää mitään relapseja. Mut mä en enää aio. Niin kauan toi on korruptoinut mun mieltä, kehoa ja sielua toi porno. Ei mitään rajaa. Eikä niinkään porno, vaan sekin, että ylipäätään seksuaalisuus. Jos seksuaalisuus on, ei ole mitään muuta kuin joku kutina, mikä vaan raaputetaan pois, niin ei se voi olla silloin semmoista kokonaisvaltaista. Ja mulla on ollut aika yliseksuaalista mun touhu aiemmin. Aiemmin, että sekin on toisaalta omanlainen eskapismi, että se harrastaa paljon seksiä ja sitten. Mut sit siinä oli myös sekin, että ei pelkkä seksikään riittää, vaan siinä piti olla porno vielä lisäksi. Että joo. Mutta nytte vihdoinkin 8 vuoden yrittämisen ja epäonnistumisen jälkeen mä voin vihdoinkin sanoa, että vihdoinkin se on onnistunut se. Ja sitten tossa vielä sekin, että jos mietit ylipäätään, niin se kun lopettaa pornon katsomisen, niin se on aika hyvä semmoinen aikuistumisriitti. Jos sä mietit, mikä on kaikista lapsellisin tai poikamaisin juttu, niin pornon katsominen ehdottomasti. Se, että sä heität hukkaa sun luovin seksuaalista energiaa siihen, että sä katot, kun jotkut harrastaa seksiä, niin se on todella poikamaista. Todella, todella poikamaista. Siinä ei ole mitään miehistä. Ei mitään miehistä. Koska se on semmoista halpaa, nopeata. No aika lailla roskaruokaa. Roskaruokaa sun sielulle, keholle ja mielelle on porno.
Sitä se on. Sama nämä kaikki OnlyFans sun muut tällaiset näin. Ja sit myös tossa on sekin, että sun sisäinen kuningas, kun sä saa tehtyä päätöksen, niin sä pystyt alkaa tuntemaan sitä sun sisäistä kuningasta paljon paremmin. Ja tän myötä, kun mä oon tehnyt tätä, että mä en oo tehnyt mitään seksuaalista, niin mä oon oppinut kanavoimaan just noita mun sisäisiä arkkityyppejä kunnolla. Esimerkiksi sisäistä kuningasta sillä, että se on yhteydessä johonkin suurempaa. Osa suurempaa, tää paita. Sehän se on. Osa suurempaa. Me ollaan kaikki osa jotain suurempaa. Ja sitten kun se sun sisäinen kuningas on yhteydessä siihen suurempaa, se saa sieltä suuremman tehtävän, suuremman merkityksen kaikelle. Ja sit se sun sisäinen kuningas pystyy antamaan ohjeita sun sisäiselle soturille, mikä sitten eliminoi sun elämästä kaiken semmosen, mitä sä et tarvii. Esimerkiksi mulla kaikki eskapismit on eliminoitunut ihan täysin pois. Ihan täysin pois. Ja sitten sun sisäinen taikuri valjastaa sen soturin, se antaa sille aseet, tiedot, taidot, ja se pystyy taistella. Ja sitten, kun sä teet kaiken sen rakkaudesta käsin, niin sun sisäinen rakastaja on, toimii täysin. Elikkä pelkällä pornon lopettamisella sä pystyt alkaa kanavoimaan noita kaikkia sisäisiä arkkityyppejä. Se on niin hienoa. Se on niin hienoa ja vihdoinkin. Mutta tämä ei tosiaan, kuten sanoin, niin tämä ei ole mikään päätepysäkki, vaan tämä on vaan virstanpylväs. Ja te tuutte näkemään itse asiassa niistä videoista, mitä mä oon kuvannut, että tämä on ollut aikamoinen matka. Ja myös oikeastaan eroprosessi itse asiassa. Eroprosessi. Ja etenkin tämä viime viikonloppu on tuntunut tosi raskaalta. Se, kun lapset tuli tänne perjantaina ja sitten lauantaina, kun käytiin puistossa, niin oli tosi herkkää mulla koko ajan. Tunteet pinnassa ja oikeastaan se kaikki huipentui äitienpäivänä sunnuntaina, kun mä vein ne sinne ja no tytärhän kysyi, että mä olisin voinut jäädä sinne, mutta se olisi ollut turhan kiusallista, että mä olisin ollut siellä, koska siellä oli se uusi tyyppi ja Vilman sukulaisia ja kaikkea tällaista näin. Niin mä menin sitten tuohon lähirantaan, siinä on se mun lempipaikka, mä menin siihen ja sitten siinä mä kuvasin itse asiassa sen äitienpäivä videonkin, minkä mä laitoin tänne itse asiassa shortteihin ja sitten Instagramissakin löytyy se sama. Mutta niin. Siinä mä istuin siinä rannassa, luin itse asiassa, jostain tuli semmonen kutsumus, että ala lukemaan Raamattua. Ja mä aloin lukea Raamattua, mä luin sitä Vanhaa testamenttia, mutta se ei resonoinut. Mä olin aikaisemmin itse asiassa lukenut Raamattua silloin, kun mä laitoin mun yrityksen pystyyn 2013 syksyllä, kuunnellut sitä Vanhaa testamenttia, mutta se ei vaan toiminut mulle. Mutta sitten mä aloin lukemaan Uutta testamenttia ja se toimi tosi hyvin. Täytyy itse asiassa ottaa siitä tapaa, että aina ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mä luen Uutta testamenttia. Ja sitten ennen tämän videon kuvaamista mä tein sen Blessing of the Energy Centers -meditoinnin taas. Se on tosi hyvä, koska mulla oli tänään oikeastaan, ennen kuin mä tein sen meditoinnin, niin mulla oli tosi huono ja surkea fiilis. Koko päivä oikeastaan aika lailla. Silleen mietin, että oliks tää nyt sen arvosta, että mä tein tän 90 päivää, että toi suhde meni ja kaikki meni ja on se sen arvosta. Se olisi muutenkin mennyt, se oli muutenkin vain lopun alkua. Mut nyt tästä eteenpäin pystyn olla vahva minä ilman tota, mikä korruptoi totaalisesti kehon, mielen ja sielun. Jos sä maksat siitä sun keholla, mielellä ja sielulla, niin silloin se ei ole ilmasta. Ja treenikään ei oikein mennyt kauhean hyvin, niin mä tein sen semmosen
vähän lyhyemmän version siitä. Että mä tein vaan ne pääliikkeet ja that's it. Mutta tosiaan tämä video, mitä mä nyt kuvaan, niin tämä ei tule 40 päivän päästä siitä, kun mä oon kuvannut tämän, vaan tämä tulee huomenna julki. Ja sitten sen jälkeen, mitä mä teen, niin mä en kuvaa viikkoon videot, mä kuvaan seuraavan videon vasta maanantain 20. päivä. Silloin itse asiassa mun tyttären oikea syntymäpäivä, 25. Ja näitä videoita, mitä mä oon kuvaillut tässä näin, niin niitä tulee kyllä joka päivä julki tänne kanavalle. Mutta tää on ensimmäinen tämmönen reaaliaikainen video, hyvin pitkää aikaa. No, sen niiden kahden viimeisimmän videon jälkeen, se päivä 13, päivä 14, ne on ollut vaan aikalaan kaikki sitä, että sieltä niitä videoita, mitä mä oon kuvannut silloin tämän aikana. Se on tuntunut vähän oudolta julkaista niitä jälkikäteen, kun on jo ihan eri meiningeissä kuin mitä niissä videoissa on, mutta ne näyttää hyvin sitä matkaa ja ne oli tosi terapeuttista tehdä niitä videoita. Ja jos joku saa niistä videoista jotain hyvää, niin niiden videoiden tehtävä on silloin täyttynyt. Mut joo, tää tuntuu vaan niin hyvältä. Vihdoinkin mä oon vapaa. Mä kuvasin jo itse asiassa yhden version tästä videosta, mut siinä soi taustalla se Gladiatori teemabiisi, se Now We Are Free, mä en tiedä, kannattaako mun julkaista sitä, se voi aika nopeasti mennä se video alas. Ja mä oikeastaan kuvaan tämän myös backupina, eli että jos se menee alas, niin sit mä julkaisen tämän. Tai en tiedä, ehkä mä en julkaista sitä ollenkaan, koska onhan se aika tökerö, että siinä soi se biisi taustalla. Ja tässä tuli kaikki oleellinen ja tarpeellinen sanottu kumminkin. Mutta joo, kiitos kun katsoit tämän videon. Kaikkea hyvää. Pysykää vahvana. Jumalan siunausta ja kaikki kunnia Jumalalle. Nähdään ensi videon parissa. Siihen asti. Moro.